vahvasti menee taas. Just kuvasin puoli tuntia ja sitten uskoin hölmösti datamieheen, kun se sanoo, että kun siirrät ne tiedostot tai ne menee automaattisesti Google-kuviin ja sitten sieltä voi vapauttaa tilaa puhelimesta. Ja ne silti pysyy siellä Google-kuvissa. No, tein niin. Poistin puhelimesta. Hävisi myös Google-kuvista. Elikkä sinne meni mun video. Tosi kivaa. Elikkä nyt tein siis Plan with Me-videota, jossa oli tarkoitus käyttää pelkästään näitä tyyppejä ja koristetarroja ilman deco full boxeja tai tekstilaatikoita tai muita. Ja tässä on nyt sitten ensi viikko, eli maaliskuun ensimmäinen kokonainen viikko, joka on pojan syntymäpäiväviikko. Se on syntynyt naisten päivänä, eli 8. päivä. Ja sitten niitä varmaan juhlitaan synttäreitä sunnuntaina. Sen takia tuolla on toi pieni vatuntarra. Sitten kaverin pojalla on synttärit lauantaina. Ja sitten itse pitäisi vähän leipoa, perjantaina siivota. Sitten aavalla luistelua perjantaina ja keskiviikkona ja sitten viikko kotona lomaillessa ja takaisin töihin, niin pitää muistaa laittaa kello soimaan ja aavalla pitää olla koulussa maitopurkki. Sitten pitäisi lähettää kutsut synttäreille ja sitten meillä on naisvoimistelijoiden kevätkokous, niin sinne. Sitten meillä on valmisteleva kokous illalla ja sitten mun pitäisi kertoa vielä salille välissä. Ja sitten kirjoittaa pöytäkirja puhtaaksi ja sitten Aava viiä kuvikseen. Ja itsellä on sitten illalla voimistelu, treenit. Sitten keskiviikkona olisi tarkoitus käydä salilla ja pojalla on paini. Sitten me ollaan tehty Hanne-Marin kanssa DIY. Arvontavideo. Siellä ei itse asiassa vielä arvota, mutta siinä nyt kerrotaan vähän, että mitä on tulossa arvottavaksi. Ja siihen liittyen DIY:ta kuvattiin viime tiistaina, niin sitten se julkaistaan varmaan tuossa ensi viikon aikana. Sitten tosiaan Noa virallinen synttäripäivä ja lapsilla on telinen voimistelua. Sitten HBO:lta tulee The Bath. Uusi jakso. Sitten pitäisi muistaa mennä ajoissa nukkumaan. Viikonloppuna ei kuitenkaan saa sit nukkua univelkoja. Ja tämmöistä olisi niinku luvassa ensi viikolla. Ui, sori. Ja tältä näyttää nyt tämä viikko. Kalenterissa. Mä en tiedä, mitä mä oon tekemässä. Tässä oli, mä tein jo aikaisemmin, mutta tehdään nyt uudestaan. Oli puhetta tästä Inkjoin Papermatein kynästä. Tää on 07. Että tämmösen tilasin vielä Jeminalta jatkoksi siihen edelliseen kynätilaukseen, kun tämä jäi siitä pois. Ja tää on tämmönen niinku... Kai tää on niinku geelikynä. Tosi hyvin liukuu ja sujuu paperilla. Helppo kirjoittaa. Aika täyteläinen muste. Ei hassumpi. Tässä mulla on aina näissä se ongelma, että en saa tasaista laatua, että välillä tulee tommosia hiippoja niinku noissa ja sit välillä tulee niinku paljon mustetta. Mutta ihan tykkään ja tää on suht sieväkynä ottaen huomioon, että se on tommonen peruskynä. Testataan vielä. Okei, ainakin näin nopeasti kun tekee, niin
leviää. En tiedä, jos se sitten kauemmin kuivuisi, että jos se sitten pysyisi, mutta mä en ole kyllä niin kärsivällinen, että mä ottaisin seuraavaan päivään, että leviääkö se vai ei. Mutta nyt näköjään mies tuli kotiin, joten mä tämän tekstailuosuuden teen nyt sitten vaikka musiikin voimalla. Jos mä nyt vielä jostakin saan käsiin sen puoli tuntia kestäneen aloitusvideon, niin mä ympään sen tähän alkuun, mutta vähän huonolta nyt näyttää. Se saattoi mennä nyt niin hyvin. Mutta otetaan vielä musiikin kanssa nämä tekstit tähän. Voi pojat, mihin sitä itse on taas törkännyt. Olisi varmaan kannattanut eilen tehdä voiceoveri, kun vielä muistaisi, että tästä tuli tehty. Mutta tässä nyt siis lisäilen tekstit noihin kuviin. Ei tässä oikeastaan varmaan muuta enää tapahdukaan. Käytän noita mangakan kyniä 01, 08 ja 05. Ja sitten tää on 003 kynä tää. Mä en tiedä, näkyykö se edes koko kynä. Toivottavasti tämä video on oikeasti tarkempi, koska mulla nyt näkyy aika suttusena tässä editointiohjelmassa. En tosiaan tiedä, mikä on nyt häikkänä tässä mun videoiden tallennussysteemissä, mutta jostain syystä nyt takkua oikein urakalla. Nehän nyt tuli lapset huutelemaan jotakin. Hetkinen vain. Mä just potkin ne pihalle ja nyt ne tuli jo sisälle. Sitten tää on se Chicin, Paper Matein Inkjoy. Vai Inkjoy Paper Mate, kummipäin se on, mä tiedän. Taas alkaa harrastukset pyöriä normaaliin tapaan. Kyllä ollutkin mukavalla lomalla. Sitten tossa on mujin, olikohan toi 038 turkoosi. Kynä. Sitten mä etin yhtä tekstitarraa tuossa. Se on Ticklet Pink Planningilta Instagram-teksti, joka katkesi ihastuttavasti keskeltä kahti. Mitähän mä olin sanomassa? Ajatus katkesi. No, nyt kuuluu sitten lasten meteli tuolta taustalta. En tiedä, onko ollut aikaisemmin puhetta, mutta mainittakoon nyt, että minä ja Hanne-Mari olemme poistuneet kalenterimaniasta, joten siellä ei nyt sitten tule enää meidän päivityksiä näkyviin. Eipä niitä muutenkaan tullut kauheasti, mutta nyt ei tule sitten senkään vertaa. Että ihan vain tämmöinen tiedoksianto tässä välissä. Ei ole tarkoitus siitä vähän puhua tarkemminkin Hanne-Marin kanssa, mutta ehkä me nyt kuitenkin sitten jätetään kommentoimatta kokonaan. Mutta tosiaan emme ole ryhmässä enää. Noi oli noi rusetti, tommoset headersit, mitkä liian olikaan, niin ne on Shine Sticker Studiolta. Siinä on tommoista, missä on lumihiutaletta tai tommoista lunta päällä ja sitten tommonen ihan plankko. Sitten siihen meni Green and Berrytin Berry tonne reunaan kurkkimaan. Sitten nämä värilliset tekstit on tehty tomboilla. Mutta mä jotenkin on niin hailakoita yksistä, että ne ei jotenkin niinku... Mä haluan, että niillä on reunat, että ne erottuu sieltä paremmin. Tossa tuli pieni kämmy S:n ja A:n välissä. Mä en osaa tälleen pienesti niinku... letteröidä noilla tusseilla, niillä ne tarvii vähän enemmän tilaa. Mä oon muutenkin siinä niin huono, mä en oo sitä koskaan oikein harjoitellut, pitäisi tehdä paljon enemmän, että siitä tulisi niinku rutiinia. Mä en tahdo saada samankokoisia kirjaimia, se on kaikista vaikeinta. Että mun teksti joko pienenee tai suurenee toiseen suuntaan, tai sitten kaikki kirjaimet on niinku erikokoisia keskenään. Siihen tuli tosiaan nyt toi Nouan synttärimerkintä. Mä lisäsin tuohon myöhemmin sitten vielä pyöräilijä tytsy tommosen.
mikä hahmo se nyt oli, kohan se nyt sitten ensi, joka pyöräilee vaaleaa tummalta. No saa Jopon synttärilahjaksi, on sitä toivonut vaikka kuinka kauan. Isällänsä on Jopo ja se sillä aina ajelee, vaikka se just ylettyy. Mutta se halusi nyt oman, niin semmonen on tulossa. Tää taitaa olla nyt taas se mangakan kynä. Mun täytyy tehdä enemmän kynälenkkejä mun plannereet. Mä saan muitakin kyniä mukaan. Tai sitten mun täytyy ruveta rahaamaan penaalia mukaan. Se olisikin ehkä hyvä syy ostaa uusi penaali. Eikö? Semmonen ihan siinä pikkukäsi kävi pöllimässä mun kynää. Tän tarvisin semmosen pienen, ehkä 10 kynän penaalin. Jota mä voisin sitten roudata mukaan. Ahas. Että te tuu tänne nyt! Lyhyt muisti. Hyvä, mutta lyhyt. Justiin kävi sanomassa, että mua ei saa häiritä. Tuossa mä yritin muistella, että millä kynillä mikäkin on kirjoitettu, että mitä voi korostaa, kun osa kynistä leviää. Noi mangakat ilmeisesti nyt kestää noita korostuskyniä. Ja sitten toi, mä en tiedä minkä merkkinen toi on toi valkoinen kynä, mutta se näyttäis kans kestävä korostusta. Ja moderni perhe alkaa nyt, on alkanut jo edellisenä sunnuntaina uudet jaksot. Mä oon kattonut kaikki 8 edellistä tuolta Netflixistä, niin nyt alkaa 9. kausi. Tässä näkyy edelliset viikot, helmikuu. Sitten mulla ei nyt kauheasti ole Plan With Me-videoita tullutkaan viime aikoina. Toki toikin nyt tämä viikko tulee sitten täydemmäksi pikkuhiljaa. Sitten päivittelen, että mitä on tapahtunut. Mutta kiva kun katoit. Moi moi.